Ai kuuluu. Vali mun sydämeen. Vali mun sydämeen. Oja se oulu kuule. Oja se oulu kuule. Kun sulle laulan sen. Kun sulle ei mikään maailmassa. Ei mikään maailmassa. Ei kuule. Voi meitä erottaa. Voi meitä erottaa. Silloin kastreenilla on paikuttamassa rumpua ja sitten siitä mentiin eteenpäin, niin 2006 sitten alkoi olla enemmänkin ihmisiä mukana ja perustettiin Sinitähet ry kannattajatoimintaa pyörittämään. Silloin kierrettiin Rovaniemellä ja Torniossa pelejä katsomassa ja siitä se on sitten edennyt se homma niin kuin pikkuhiljaa ja nyt tosiaan sitten Aseulun kannattajat nimellä pyöritetään tätä toimintaa. Ensimmäisen kerran itse olen Raatissa käynyt matsia katsomassa vasta vuonna 2011. Silloin muutin Ouluun opiskelemaan ja kävin katsomassa legendaarisen AC Oulu OPS 6-2 matsin. Ja sen jälkeen olen säännöllisesti käynyt fudiskatsomoissa ja sitten jossain välissä tuli sieltä aurinkokatsomosta siirryttyä sinne kannattajaosion puolelle, kun eräs ystävä sitten raahas puoliväkisin mukanaan ja ei ole kyllä tarvinnut katua, että se on ollut helkkari hauskaa porukkaa, mitä siellä on tavannut ja tutustunut. Elikkä ollaan Oulun välivainiolla tukikohdalla DIY-kulttuuritilassa ja vuokrattiin täksi illaksi AC Oulun kannattajille 10-vuotisjuhlat Sinitähdet ry täyttää 10 vuotta tänään ja tultiin tänne porukalla Hirvikeitto Porisee, kaksi DJ:tä, bändi, hyvä meininki, ehkä 50 tyyppiä, tietovisaa, pöytäfutisturnaus. Hauskaa. Pelaajia paikalla, F-paikalla. Ja tulee vielä seurajohto. Toivottavasti näillä mennään. Nyt ollaan täällä Aaselun kannattajien 10-vuotisjuhlissa justiinsa. Ja tämmösiä tapahtumia on ollut muutenkin kauan mittaan. Ja hienoa, että näitä järjestetään. Ja täällä on hyvin porukkaa ja hyvää meininki ollut. Ja nyt tänä vuonna on ollut tosiaan ollut tuo Aaselun kummipelaaja. Se on kyllä tai Aaselun kannattajien kummipelaaja. Se on kyllä hieno kunnia ollut, että viime vuonna Hietasen Janne oli ja tästä on vissi tarkoitus, että joka vuotinen perinne juttu, että aina joku pelaaja kannattajien tukema ja se on kyllä mahtava homma ja siitä mä jatkan niin kuin näin. Yeah. Kato näitä kulmia rakkaudella joka kerta. Täällä on maata, rantaa ja merta. Ainolan puisto ja jokisuisto. Rotuaari, never grown, enää vaan muisto. 5/5, pimenevät kesäillat. Ajat tehtävänsä vuodesta toiseen kuin tuirasillat. Ilman valitusta, nöyrää työtä. Joudut pettyä, jos tulit näyttelee sun hapitusta. Valopa varjoo, se on koiflip. Aivan kuin kenen vuoro vingerissä tarjoo. Kaupunki on paska ja se on fakta. Ja selkä ytimessä, kun jumprusta kotimatka. Silloin katota siluetti nää. En nuku tänä yönä, et nää se pitempään. Vaikka tiemestä riksi on kivinen, musta tuntuu, et Oulu on laivasto sininen.
mies, kun sä teet näitä chantteja, niin mistä sulla tulee se inspiraatio? No Jari lähettää mulle jonkun YouTubeen linkin Facebookissa ja tästä voi tehdä hyvää chantteja, että mä tein. Mistä sä ammennat inspiraatio näihin sanoituksiin sitten? Onko sulla joku, niin kun sä käytät jotain valmiita chantteja jostain muista maista tai jotain, vai onko se vaan niin tajunnan virta? Se on tajunnan virta hyvin pitkälti. No, miten sitten kun sä tämän tajunnan virta, niin laajennaksä sun tajunta jotenkin, että sä keksit näitä? Alkoholilla. Tai mua ei alkoholi on pari viinilasia toimii hyvin tämmöisellä tajunnan laajentajana. Ja mä huomaan, että sulla on niinku motivaattorina monesti tämmönen, jos on joku tämmönen övei-reissu tai joku muu, niin joku uusi chantti, niin monesti uusia chantteja, jos niinku övei-reissulle bussi on löytynyt, niin onko tämä niinku ihan totta vai onko mä vaan kuvitellut? Se voi olla totta. Se voi olla totta. Niin, ja tietysti jos miettii näitä takavuosien reissuja, niin varmaan, no jos ihan alusta lähtee liikkeelle, niin se ensimmäinen Rovaniemi-reissu oli sillä tavalla aika ikimuistainen, että mistä kaikki sai alkuun, että yhtäkkiä huomattiin, että meillä on siellä katsomassa porukkaa, ja mitä me alettaisiin täällä tekemään, alettiin sinä sitten chantteja, virittelejä, kannustusta, ja silloin se oli 2006 kesällä, se jäi jotenkin mieleen semmosena niin kuin uuden ajan alkuna jollain tavalla. Ja sitten, no tietysti niin kuin samaan vuoden liiganousupeli Kastreenilla. Tosin olin itse silloin järjestysmiehen hommissa siinä pelissä, että me oltiin meidän futiseuran kanssa talkoilemassa asepeleissä, mutta tunnelma oli kyllä mahtava. Siellä fanikatsomuksia ympäri, niin kuin, tai koko stadionilla, 4700 ihmistä. Sitten tietysti 2007 liigakaudelta, niin sieltä jäi monenlaisia muistoja, hienoakin hetkiä voitettiin Pietarsaaressa. Pysyttiin vielä siinä putoamiskamppailussa niin vähän, tai pää pysyi vedenpinnan yläpuolella, mutta sitten tietysti Myllykoskella tiputtiin silloin ja kirkonkellot alkoi pauhaa siinä Saviniemen stadionin vieressä, just kun tiputtiin 3-2 hävittiin ja Rää teki 2 maalia. Oli katsomassa hyvää tunnelmaa, mutta se päättyi sitten pettymykseen. Tietenkin niin kuin, nyt jälkikäteen kun miettii, että mitä sitten Mypalle tapahtui sen jälkeen, että on tässä niin kuin aikamoisia asioita Suomi Futiksessa tapahtunut. Päivää. Ja se, että täällä on myös tietysti tullut bussilastillinen oululaisia AC Oulun kannattaja, että myös tuolla, oliko se laivaston siniset vai taivaan siniset, aivan kummin päin vain, mutta että kaikki siniset ovat tuolla paikalla. Meidän liiga johdattaa Seppo ja Totti. Meidän liiga johdattaa Seppo ja Totti. Meidän liiga johdattaa Seppo ja Totti. Yksinkertaisia, tiettyjä pelaajien hyviä suorituksia, mukavia pelaajia, mukavia kannattajia siellä katsomassa ja se kun raatti pullistelee ihmisistä ja
kesä on kauneimmillaan. Se on aivan parasta, mitä ihminen voi toivoa. Toisella liigakaudella tietenkin se viimeinen peli Pietarsaarissa oli aika ikimuistainen. Oli monta bussillista faneja Oulusta ja siellä juhlittiin sitten, saatiin sitä voittoa ja pysyttiin sarjassa. Toki sitten talvellahan kävi tota köpeellästi kabineteissa ja puhuttiin, että se on ollut ehkä semmoinen niinku kaikista synkin hetki niinku seuraan historiassa. Mutta siitäkin me noustiin. Se on ollut hienoa. Kannattajat on ollut siinä myös tukena ja matkassa ja kaikkiaan tekemässä seuranta-alustoilla. Niin oikeastaan on vastaankäynti sitten niin vahvistanut vaan semmoista sitoutumista toimintaa ja niin luonut semmoisen seurakulttuurin tänne taustalle. Että oikeastaan mun mielestä ilman niitä vastaankäymisiä ei välttämättä ole samaa tilannetta. Ne on jotenkin vahvistanut semmoista yhteisöllisyyttä ja ylipäätään niin sitoutumista. Se tietysti vaikeita aikoja ne on ollut, mutta jotenkin niistä on aina noustu ja se on ollut tosi mahtavaa tässä hommassa. Ja jotenkin sitten samalla aikaisesti tästä on muotoutunut sellainen elämäntapa tästä seurasta ja mukana olemisesta. Että tämä on vaikea kuvitella elämää ilman ASE ollut. Heitto ja samassa siellä sitten soihdut palaavat tuolla. Oululaisen päädyssä ja siellä synkkä sininen savu ja järjestysmiehet sitten siellä vievät soihtuja pois, mutta siellä AC Oulun kannattajat luovat sitten tunnelmaa tänne Kokkolan keskuskentälle, kun ne on rassia, on seppoa, on tottia. Yhdessä ne meidät liigajonattaa. Mennään liigaan! Kotona vieraissa mukana missä liet. Minne vie aaseen, sinne vie myös mun tie. Tästä seurasta luovu en milloinkaan. Mä olen jumprussa ryppävä Oulun mies. Kotona vieraissa mukana missä liet. Minne vie aaseen, sinne vie myös mun tie. Tästä seurasta luovu en milloinkaan. Thank you.
vaikka vuodet vieriin, mä aina täällä oon. Ja ikuisuuteen asti laulumme tää jatkukoon. La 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 la